moi taas. Tänään sienestetään Vikingin ja merikapteenin kanssa selkokielellä. Sama eli ensimmäinen leffan J.P. Siilin ohjaama ja käsikirjoittama sieniretkielokuva, jota tähdittää muun muassa Martti Suosalo ja Ville Myllyrinne. Toisena leffana meillä on Viikinki, dokumenttielokuva, joka kertoo Toni Halmeen tarinan. Lopuksi Klaus Härön ohjaama elokuva Rakkaani merikapteeni. Aloitetaan sieniretkellä tämänkertainen filminurkka ohjelma. Tällaisen jukkoon ennen ja sunnuntai nähdään sitten, mitä on jälkeen. Onks tää nyt lopullista? No, ainahan jompikumpi meistä voi radikaalisti muuttua. Anna tänne se koira. Mikä on? Tässä se nyt on. Viikonloppusaaristus. Vedetään oikein huolella höpinää tötteröä. Jumalauta, lähetään meikään golfkentälle keräämään mitä sieniä. Ilta. Avaimet putos päivällä. Mitkäs noi on tossa? Te olette lähdössä digiaikaisten samaanien ja poppamiesten tavoin sielun matkalle. Tässä mä esitän PJ-nimistä kaveria, joka on JP:n eli ohjaajan alter ego. Eli elokuva käsikirjoittajaa. JP:hän on myös ohjaaja, mutta tästä tapauksesta oli käsikirjoittaja ja ajautunut elämässään eroon vaimostaan ja kiltteyttään tavallaan lähtenyt seuraamaan muiden mielipidettä näissä kirjoituksissaan ja lankautunut sitä kautta semmoiseen tilanteeseen, se patti tilanteeseen itsensä kanssa niin kuin ammattimielessä ja avioliittomielessä, että tarvittiin tämmöinen irtiotto. Ja hänen hyvä ystävänsä sitten, niin kun he yhdessä päättivät, että lähtee, kun tämä on myös isompi asia niin kuin minun mielestä tässä, että minun ikäiseni ja tämmöinen valkoihoinen heteromies on kuitenkin pistetty seinään vasten aika kiperien kysymysten äärelle, joihin me emme osaa aina niin kuin vastausta antaa ja valitettavasti. Ja siinä ahdistuksessaan tämä kertoo myös miehen, tämän ikäisen miehen, kun varsinkin mitä minä itse edustan, niin Villehän on vähän nuorempi, mutta niin tämmöistä elämän tilannetta. Siellä ei ole semmoista egojen kiistelyä tai mitään muuta, että molemmat meistä on sen tyyppisiä ihmisiä, että keskittyy siihen sen työn tekemiseen ja tietynlaiset semmoiset epävarmuudet on ehkä sitten jotenkin höyläytynyt pois, jotka joskus näkyy sen jännitteinä tai jonain. Mutta siis sanalla sanoen mukavaa, helppoa, stressitöntä. Ja se välittyi katsojalle. Se oli niinku ihan oikeasti, se näkyi heti, että otti niinku omaksi. Ne. Mutta teillä oli aika haasteelliset kuvausolosuhteet. Kerro vähän niistä, että olitte saaressa. No me oltiin saaristossa. Haasteellisuushan on tietysti koski niinku kaikkia muita, paitsi just meitä niinku esiintyjä, joita yleensä suojellaan tämän kaltaisissa hommissa monesta syystä, eikä vähiten siksi, että tavallaan sitä energiaa ja aikaa säästyisi siihen niin kuin ihan varsinaisen työn tekemiseen, mutta haastavaahan siis on siellä liikkuminen, kuvaaminen, valojen rakentamiseen, jos sähköisen, kaikki tuodaan generaattoreilla, kaikki vesi, kaikki muu joudutaan kantaa paikalle, mutta tämä siis millään tavalla koske mua ja Marttia, eli mehän ollaan ihan vapaamatkustajia tässä mielessä, että se on tämän ammatin pluspuolia. Että. Jos tykkää elokuvasta, joka on hauska ja koskettava, ja vähän salaakin viisas, niin kyllä tässä nyt on se elokuva, joka kannattaa käydä katsomassa näiden ikuisten jatko-osien sijaan. Sehän on ihan mahtavaa, niin kuin me tiedetään, niin Saaristomeri ja toi koko niin kuin läntinen saaristohan on ehkä yksi maailman kauneimpia paikkoja. Ja siellä kun tekee hyvien ihmisten kanssa ja aamulla laittaa pelastusliivit ja matkaa veneellä kuvauspaikalle, niin en mä kyllä tiedä, että onko välttämättä mitään parempaa olemassakaan. Meillä on kuvausporukka, me mennään valokuvaamaan, toiset niin menee kalastamaan. Joo, ja kyllä. Joku syy, et sä lähde niin muuten vaan kävelemään. Ei, mies, naiset voi lähteä, että mennään juttelemaan tuonne järvelle, mutta miehet ei sitä tee. Et siinä pitää olla joku tekaistu syy. Kanalintujen ampuminen ilman, että on laukaustakaan ammuttu, niin on hyvänä esimerkkinä. Mä olin viime viikonloppu ampumassa kanalintuja. Näin pari yhtään laukausta, meidän 4 hengen porukka ei onnistunut pasauttamaan. Se oli hyvä kommentti. Päivää. Nääkin on vuokranneet tän. On viikko.
jos menee tää homma kiville, niin miten se voi mennä? Ei tule kyllä mitään vielä. Vedetään edes kunnon kärpit. Ei ole viina. Se ei ole viinaa. Siis tämän saaren ainoat päihteet on sun keräämät ruokaserät, eikö? Se, mikä tapahtuu saaressa ja saareen. Toi teidän ystävyys, siitä huokuu jotain erityistä, mitä me ei olla totuttu näkemään. Ei se vielä rettu sitten, jos vähän rettuillaan. Joka muuta väittää, sille sanon terve vaan. Ja lähden juhlimaan. Mikä meisinki? Tässä on väritelkkari, Koodia galaksia. Tämän elokuvan casting on hyvin onnistunut, eli juuri oikeat näyttelijät sopiviin rooleihin. Suosalo ja Myllyrinne saavat Valkokankaan elämän, sillä heidän välinen kemia tuntuu katsomossa. Tarina etenee tämän kaksikon varassa, ja vaikkei tämä mikään toimintaelokuva olekaan, niin tapahtumat vierivät hyvällä temmolla eteenpäin. Elokuvassa käsitellään aiheita, jotka pistävät miettimään elämää, ja miten oma elämä sujuu? Muutamia kertoja nauroin ihan spontaanisti, eli komedialliaisia piirteitä leffassa on, mutta ei tämä mikään naurukomedia-elokuva kuitenkaan ole. Mukavaa katsottavaa, josta löytyy myös se vakavampikin puoli. No edelleenkin mahdollisella maailman isoa vahva, ja kuka mies ei haluaisi? Kaikki jos yhtä oikeudenmukaisia ottaisi teostansa vastuun niin kuin minä, niin taisi tosi hieno maa elää. Mä tiedän minkälaista olla heikko ja pieni ja köyhä, tai siis mä sain tarpeeksi. Tämä nyt on aika panna sit hanttiin, että se oli joko tai. Se on jo varmaan 17 sanoi, että kyllä mä tästä lähden jenkkeihin, heti kun mä pääsen tästä paskamaasta. The Viking from Helsinki, Finland. Nelisen vuotta tässä on mennyt siitä, niin kuin, siitä kun ensimmäisen kerran niin kuin mitään konkreettista oikeastaan tehtiin tämän dokkari eteen. Pitkä prosessi. Vähän kliseisesti voisi sanoa, että tässä on ehkä, ei nyt kaikille kaikkea, mutta tässä on aika niin kuin monia puolia tässä dokkarissa. Tässä voi olla jotain semmoiselle, joka on fiilistellyt halmetta niin kuin tämmöisenä urheilijana, sitten jollekin ihan semmoisena niin kuin viihdetyyppinä tai viihdetaiteilijana, ja sitten toisaalta näille, joita kiinnostaa niin kuin ihan Suomen niin kuin politiikka. Ja kaiken niin kuin tiivistäminen sitten yhteen elokuvaan, se oli se ehkä se ongelma, että mikä ainakin minkä itse koki, että tuntui, että kaikki jää helposti pintaraapasuksi, että sitten sieltä oli vaan niin kuin löydettävä se, että mihin keskittyy ja mitä haluaa näyttää. Että ei tuommoisessa ajassa millään kaikkea pysty näyttämään. Me rukoilemme, pelasta tuo mies, herra. Toni Halme on valittu ase tälle kansalle, herra. Aluksen se oli niin kuin leikkiä, että niin kuin Tonista kansanedustaja, kunnes leikistä tuli totta. Onko niin, että Toni Halme tekee likaisen työn ja puhuu rumia ja puolueen viralliset puheet, kuten täällä studiossa ovat siistejä? Ei kai me nyt tämmöisiä pelureita sentään ole. Oletteko perussuomalaisille pelastaja, lähes jumala, kuten Vennamo aikanaan? Mua ei voi verrata fasisteihin eikä rasisteihin eikä myöskään Vennamoon. Toni sanoi joskus, että jos hänen hauikse pienenee, hänen pää ei kestä sitä. Käräjät Huumasaarinen käyttörikoksista, miten kommentoit asiaa? Tuli vähän mokailtua. Se on ollut se hetki, kun mä oikeasti ajattelin, että kaikki päättyy nyt. On oikeastaan aika vaikea sanoa, että kumpi on kovempi homma, menestyminen vai lopettaminen. Kansa piti Halmeesta, ja jos hänen puheisiinsa oli uskominen, niin hän ajoi tavallisten suomalaisten ja vähäosasten asiaa. Minusta viikinkielokuva eteni kiitettävästi ja teki sen, mitä dokumentilta odotikin, eli kertoi Toni Halmen tarinan. Annan viikinkielokuvalle 3 tähteä. Time managing, Dad. We could get someone in. A housekeeper. I know what you're up to. How much is she paying you? 400. I'll give you 5. I
if you never darken my door again. Tämä on lähtenyt mukavissa merkeissä liikkeelle niin, että miekkailijaelokuvan aikoihin, joitakin vuosia jo sitten, niin tuotteet sanoivat, että hei, me haluttaisiin tehdä sun kanssa elokuvaa. Mitä sä haluaisit tehdä seuraavaksi? Ja mä sanoin, että no, miten olisi tämmöinen rakkaustarina, joka ei kerro ensirakkaudesta, vaan viime rakkaudesta. Että jos tehdään Romeo ja Julia tyyppistä tarinaa, niin siinä vanhemmat usein asettuu niin kuin rakkauden esteeksi. Mutta mitä jos ne onkin ne vanhemmat, jotka rakastuu, ja lapset on ne, jotka asettuu esteeksi? Se lähti siitä, että mehän ollaan Klaus Härryn kanssa jo tehty yksi elokuva yhdessä edestä parhain, ja monta vuotta mietittiin ja toivottiin, että mistä tulisi se meidän seuraava aihe. Ja Klaus otti meidän yhteyttä melkein 7 vuotta sitten ja kysyi, että kiinnostaisiko meitä lähteä käsikirjoittamaan nämä rakkaustarinaa kahden vanhemman ihmisen välillä, ja tätä suhdetta varjostaisi sitten lähipiirin vastustussa. Ja me saatiin vapaat kädet ja päätettiin tehdä tarinaa tai löytää päähenkilöksi Howardin aikuinen tytär Grace, joka ei hyväksy isänsä suhdetta. Klaus on tehnyt 7 pitkää leffaa oikeastaan Suomen markkinoilla ja Suomessa. Ja Klaus on täysin valmis. Hän on niin kuin laadultaan kaikin tavoin kansainvälisen tason elokuvaohjaaja. Ja tätä me haluttiin niin kuin Klausille tarjota. Ja toki tietysti tämän tarinan näyttämö haluttiin tuoda mahdollisimman jylhiin maisemiin ja merellisiin maisemiin. Ja Irlanti oli oikeastaan hyvin niin kuin luonteva vaihtoehto meille. Nyt kun meillä oli ensi ilta Toronton elokuvajuhlilla pari viikkoa sitten, ja nyt me ollaan pikkasen näytetty jo Suomessa, niin se palaute, mikä me saadaan, se hyvin lämmin palaute on se, että tässä on samaistumapintaa jokaiselle. Tämä on hyvin, hyvin voimakas elokuva. Mulla oli pyrkimyksenä, että tekisin visuaalisesti hyvin kauniin näyttelyn elokuvan, ja mä koen nyt ohjaajana, en niin, että mä olisin ollut tässä mitenkään yksin, vaan tässä on ollut apuna sekä suomalaiset että irlantilaiset elokuvantekijät, mutta me ollaan yhdessä onnistuttu tekemään nimenomaan huikaisevan kaunis näyttelijän elokuva. I just came to apologize. I am nobody's fool. There we are. Bangles and all sorts of little foofy bits going on. They're not your girls, Dad. I'm your girl. Dear Annie, can't you see what's happening here? He may tell you he loves you, Annie, but there's only one person Annie. He cares about. Annie! What we have here. Tämä elokuva on Varmaa Klaus Härryä, jossa keskitytään ihmisiin ja heidän välisiin suhteisiin sekä tunteisiin. Elokuva on herkkä ja kertoo tarinan, joka koskettaa katsojaa. Monet ovat kertoneet, että tämä elokuva sai kynnelet silmiin, mutta ei kuitenkaan minulle. Tässä elokuvassa on kansainvälistä tuntua, joka pitää katsoa elokuvateatterissa. Elokuvan tempo on hidas ja sopii tietenkin tähän tyylilajiin. Tämä leffa ei kuitenkaan ollut aivan minun makuuni, jos ollaan aivan rehellisiä. Mitäpä tästä sen enempään kuin että mene katsomaan tämä elokuva, jos haluat herkistyä. Annan rakkaani merikapteeni elokuvalle 3 tähteä. Kiitos taas tästä kerrasta. Nyt olikin poikkeuksellinen tarjonta, sillä meillä oli 3 suomalaista elokuvaa ja saamme kuulla tekijöiden haastattelut. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!